Olkaa hyvä. On paljon onnea. Kiitos. Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittajaksi. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No, mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoonsa. No paljon sinä sitä on? 5 tonnia. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaajakaan ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. No niin Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Lähdölle ja maaliin tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 tonnia. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. Ja meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Miljoona ruusua kauniille naiselle. Ja tässä sämpylä ja Nopsan, joka ei koskaan laukkaile.